Terve tänne TikTokkiin, niin mä että kokeilenpä nyt. Sieltä tommonen. Vittu, ei se nyt varmaan onnistu näin, mutta käytiin kommentteissa kysymässä, että miten näistä puoltimen moottoreista saat sen siiven irti, niin, tai sen pyörittäjän, niin minä vain kun sulla tällä puolella, niin minä laittoin tämmössä, mikä tämä nyt on, vanhasta semmonen mikä kärryn kumi on, niin laittoin sen mötykän tähän, laittoin sitten niinku ruuvipenkkiin kiinni ja tältä puolelta niin kevyesti tällä lailla löin, että se tulloo tämä pikkusen ulos. Sitten mikä on se ikäinen moottori, niin tähän vai sitten kun se on näin paikallaan, ja mutta kun tähän vaan nasakka isku ja sitten kun se mennään sinne sisään se systeemi, niin laitetaan vaan sinne reijän kohdalle tämä ja reijän kohdalle laitetaan tämä ja naputellaan vaan aikansa, niin se sieltä tulee pois. Ja sitten kun laitetaan se uusi tähän, niin laitetaan hollille. Ja sitten kun siinä on se muovitötsä, niin ei muuta kuin lekalla vaan nätisti pitää kädessä ja takkoo siihen muoviin. Ja sitten kun se pikkusen tulee ulos, tämä rauta siltä muovista, niin sitten ei muuta kuin vain tältä puolelta kevyesti vaan hakkaa. Ja sitten tuon verran, mitä niinku näkyy tuossa ruostealuetta, niin tuon verran, mitä minun kynsi on tuossa, niin tuon verran tulee ulos tämä kappale. Niin, että ei se tämän vaikeampaa ole purra.